moikka ja tervetuloa mukaan seuraamaan keisarijunan matkaa vuonna 2024. Tämän vuoden keisarina suuntautuu siis Talvivaaran ja Lahnaslammen kaivoksille sekä Vartiuksen radalle. Kahden päivän reissu kyseessä. Ja tässä meidän juna saapukin jo Ouluun, eli kyseessä on Porhan lättähattojuna. Niin, tervetuloa seuraamaan keisarijunan reissuvideota, eli tästä ollaan lähdössä Oulusta Porhan lätällä kohti Kainuuta ja seuraavana pysähdyksen olisi Kajaani sitten puolilta päivin. Että tämä on meidän bilevaunu, jääkapitänä Skuppaa ja sitten on kaksi normivaunua. Et odotellaan tässä vielä paria matkustajaa tuolta yöjunalta. Tässä on sitten perinteinen Skumpan korkkausvideo. Olisiko alkoholittomalla pienempi hiilijalanjälki? Tästä junasta tulee hiilijalanjälki. Pippiosastolla on alkoholillista, on se muissa alkoholikossa. Joo, 0,1. Se on vähän niin kuin alapanentaa. Siinä Matiaksella on matkaohjelmakin mukana ja ensimmäinen kuvauspysähdys on Ahmaksen asemalla. Tämä Ahmas on siis Oulun ja Kontiomen välissä. Oikein hyvää huomenta päivää. 20 ja sitten seuraava vaunu. Se juna tulee. Ah. Ja siinä Intercity ohitti junan, muistaakseni Paltamossa vai oliko Vaalassa? Itse asiassa oli joo. Minä, oliko se 9? Ja nyt ollaan Kajaaniin saavuttu. Täällä siis pidetään lounastauko ja käydään myös keisarunan piikkiin vähän kahvittelemassa. No niin, nyt ollaan saavuttu Kajaaniin ja seuraavaksi olisi vuorossa lounasta tuossa Prisman ravintolan tarjonnassa ja sen jälkeen kahvit tuossa kahvila Onnikassa. Ja tässä semmoinen pari tuntia, sitten lähdetään tuonne Talvivaaran radalle ja illemmalla palataan sitten Kontiomäen kautta Vuokattiin. Et lippu liehuu ja aurinko paistaa, niin kaikki on kohillaan. Ja paljon se on, kun veturi on vaikka 6 miljoonaa. Tärkeintä on, että matka jää. No niin, nyt ollaan käyty syömässä ja on aika jatkaa sitten Kajaanista eteenpäin. Tämän päivän pääkohde meillä on toi Talvivaaran kaivosrata, jonne suunnataan seuraavaksi. Ja tässä ollaan sitten Kivimäen tasoristeyksellä pysähdyksellä. Tää Kivimäki on Kajaanista hieman etelään. Pian käännetäänkin sitten jo tuonne Talvivaaran radalle. Tämä rata erkanee siis Murtomäen asemalta Talvivaaraan ja on yksi Suomen uusimmista rataosista. Tässä ollaankin sitten jo Talvivaaran radalla ja oikein mukava meininki meidän matkustajaosastolla. Toi dieselin mukava röhinä oikein kivasti kuuluu tuolta ohjaamon puolelta. Ei siinä. Tässä saavutaankin sitten tosiaan Talvivaaran tulo-opastimelle. Ja tää oli pisin mihin tällä kertaa päästiin. Tervehdys kaikille. Ollaan saavuttu tänne Talvivaaran liikennepaikan rajalle. Tosiaan nyt siellä kuvausrintama pöpöilee Talvivaaran puolella, mutta juna on siellä tuossa valtion rataverkon puolella. Tästä lähdetään sitten vaan ihan kääntönä takaspäin Murtomäelle. Kuvataan vielä rataosa video ja sitten pidetään vähän TikTok-liveä. Ja pian sitten ollaankin jo takas Kajaanissa ja siitä sitten ilta jatkuu kohti Vuokattia. Aika hieno reissu tähän mennessä.
aika iso poppo kasassa, niin silleen kiva. Ja sääkin on vielä ihan hyvä toistaiseksi. Näin vielä viimeiset videot otetaan tuossa Talvivaaran opastimella ja sitten onkin vuorossa paluu Kajaaniin ja Kajaanista jatketaan sitten tonne Nurmeksen radalle eli Vuokattiin ja Lahnaslammelle. Joo, tässä tänne vankilan puolelle, mutta mikä siinä kun täällä on vähän Rieslingiä ja viileempi kun tuolla päävalossa. Tässä ollaan sitten Murtomäen risteysasemalla. Murtomäestä erkanee siis radat Otanmäkeen, Kajaaniin, Talvivaaraan ja Kuopioon. No niin, nyt ollaan Murtomäessä, tultu Talvivaaran radalta. Täällä porukka pööpöilee ratapihalla. Aurinko paistelee. Ihana kevät. Siellä on Murtomäen tasoristeys. Siellä Rautatievidot Suomi on paikalla Murtomäen asemalla. Kyllä. Live käynnissä. No niin, aurinko paisteloo. Kyllä. Juna saatiin näppärästi tuohon sivuraiteelle ja nyt sitten venaillaan. Haluatko antaa kommenttia? Ei, mä tiedä. En mä nyt keksi tähän mitään muuta, on se vaan sanottava, että kovin on hieno päivä ja hienossa paikassa pidetään tässä tällaista pientä stoppia. Keisari, no just keis. Näin. Eipä siinä muuta tarvitakaan. Juurikin näin. Ja siellä RVS pitää TikTok-liveä. Pian jatketaankin sitten matkaa. Pysäydytään vielä nopeasti Kajaanissa ja sen jälkeen sitten Kontiomäen kautta tuonne Vuokattiin ja Lahnaslammelle. Matkalla pysähdytään tietenkin upeilla kuvauspysähdyksillä, muun muassa Jormuan kiviholvisillalla. No niin, Murtomäellä ollaan. Mikä se on ollut parasta tähän asti keisarijunassa? No kyllä, mä sanon sitten tää porukka. Yleinen tunnelma. No niin, ja auringonpaiste ei ole pahitteeksi. Ei, kelit suosii. Drone lentelee siellä jossain, missä lie? Korona kuuluu sieltä. Jostain sieltä se. Siinä on Jani, meidän drone-operaattori. Siinä pöritee. No niin, nyt rullataan. Tervetuloa meidän matkalle keisarijunaan. Tämä on nyt suurin piirtein torstaipäivän puoliväli. Kello on 4:30. Kyllä me ollaan oltu jo sitten liikenteessä tuolta aamu 9:00 vähän ennen, niin ollaan keretty meneen. Tässä ollaan otettu päivätorkut junassa. Se oli hyvä. Se on toi yhden vaunun penkit on ehdottomasti kaikkein pehmeimmät. Mä koitin kahdessa eri vaunussa tässä keskimmäisessä tuolla. Olisiko etummainen? Jompi kumpa suunta, mutta kuitenkin mentiin etusuuntaan tuosta äsken kun tultiin. Hetkinen Talvivaarassa takaisin Kajaaniin. Tästä lähtee Vuokattiin meno seuraavaksi. Tässä heti ottaa jo vähän pullonpyöritystä. Ei taidettu vetää viime kerralla keisarijunissa pullonpyöritystä vielä. Ja sekin on nyt näissä junissa korkattu. Ei tässä. Tarkoitus on nyt ajalla ja pitää vähän hauskaa ja nauttia vähän juomaa. Kaikki on kuitenkin syönyt vatsan täyteen. Muutamat nukkunut vähän vähemmän, niin ne on vielä vähän pienillä energioilla, mutta kyllä me saadaan tästä vielä loistava matka ja huomenna vielä jatkuu. No niin, näihin tunnelmiin. No
No niin, Visa, mitkä fiilikset lähdettiin just Kajaanista eteenpäin? Ei tässä mitään. Nyt on sitten tämän päivän yksi hienoimmista kuvauskohteista Jorma Kiviholmisilta seuraavana. Siellä kuvataan ihan kuvausajo, eli saadaan dronella video, kun juna ajaa sen vanhan Kiviholmisilla yli. Ja sitten sen jälkeen mennään tuonne Kontiomäelle, juna tankataan siellä, sitten vuokattiin ja sitten käydään vielä Lahnaslammin kaivoksella illalla. Ihan hyvä päivä. Kyllä, just sen näin. No niin, nyt ollaan siis Jormuan Kiviholvisillalla. Ja tää on yksi Suomen ainoista kolme aukkoisista Kiviholvisilloista. Sijaitsee siis Kajaanin ja Kontiomäen välillä. Ja tässä oli oikein mukava toi paikallinen talon isäntä, kun antoi meidän hyppiä hänen pihansa läpi tonne kuvauspaikalle, niin säästyttiin kiertämiseltä. Tässä näkyykin lähikuvassa Jormuan sillan noita kolmea aukkoa, mistä yhdestä menee maantie ja kahdesta menee sitten silta. Anteeksi, tämä olikin kaksiaukkoinen. Kolmeaukkoinen taitaa olla ainoastaan Koskensaaressa jäljellä, jos nyt oikein muista. Mutta hieno silta, yhtä kaikki. Muodostettiin sitten tuommoinen pienenlainen kuvausrintama tähän. Ja lättähattu peruutti tuonne kuva-alan ulkopuolelle. Ja pian nähdään sitten mahtava kuvausajo, kun meidän kolme sinistä lättähattuvaunua paahtavat tosta yli. Siinä pitää olla vaan toi rekki päällä. Ärsytää vaan toi yksittäinen mänty. Vai mikä toi on? Kuusi. Kia moottori saa olla pois. Katsotaan mökin pitäjää. No vielä vähän. Kohta Esko Vantaanjoe. Vantaanjoki. Jep. Ja tässä juna peruttelee sitten takas matkalaisten luo ja päästään jatkamaan matkaa kohti Kontiomäkeä. Tässä pysähdyttiin vielä, oisko tien nimi ollut Sotkamontie, tasoristeys ennen Kontiomäkeä. Sen jälkeen sitten Kontiomäelle, missä nähtiin raakapuinan saapuminen ja juna kävi tankilla. Ja tässä saapuu tosiaan tavarajuna kahden dieselveturin vetämänä Kontiomäen asemalle. Sitten tässä oli vielä muutama tasoristeyspysähdys meidän tasoristeysharrastajia varten. Pysähdyttiin muistaakseni ainakin Tuulimäen ja Paakin tasoristeyksillä ja saatiin myös tasoristeyslaitokset hälyttämään tuossa. Ei, kun siellä laitettiin sisällä. Mutta miten sellaisissa, missä on pelkkä sellainen metallinen boksi, niin onko niissä sisällä? Pitäisi olla kaiken. Tai siis riippuen toki siitä, että... Ja nyt ollaankin saavuttu sitten Vuokatin ratapihalle. Muutama matkalainen jäi tässä jo pois, mutta hyvin nopeasti jatkettiin sitten matkaa eteenpäin. Päivän viimeinen kuvauskohde ensimmäisen päivän osalta on siis edessä. Ja se on Lahnaslammen rata. Ja tää on tosiaan teollisuusrata tämäkin pelkästään tavaraliikenteen käytössä. Suhteellisen lyhyt ja aika harvinainen kohde, eli museojunalla täällä ei kovin usein ole käyty. Täältäkin päästiin tosiaan Talvivaaran tavoin, niin vaan tuohon opastimelle asti, eli ei päästy sinne itse ratapiha-alueelle. Nämä kaivokset on aika tarkkoja siitä, että sinne ei ylimääräisiä kulkijoita haluta yksityisen kaivoksen tai tehtaan alueelle liikkumaan turhaan. Siinä yksi meidän kuljettajista Marko Hakanpää. Hakanpää on myöskin tämän harrastuksensa ohella päivätyönä kanttori. Hotelli on tossa. Ja
siinä bilejunan jääkaappi, joka on vaan Mitre Timosen seurueen käyttöön. Tässä pysähdyttiin vielä kuvauspysähdys ennen Vuokattiin saapumista. Maantien sillan ali ajettiin kuvausajo. Ja sen jälkeen sitten oltiinkin jo perillä Vuokatissa aika pitkän matkapäivän jälkeen. Oltiin ennen 9 lähdetty Oulusta liikkeelle, toki sitä ennen jo kaikki valmistelut ja siirtymistä Ouluun ja muu. Ja tässä tosiaan ollaan sitten Lahnaslammella. Joo, Rautatievidot Suomi, nyt ollaan Lahnaslammella. Drone nousee juuri ilmaan. Mikä fiilis tässä tilanteessa? No niin, nyt ollaan täällä Lahnaslammella. Ollaan saavuttu tähän liikennepaikan rajalle. Siellä näkyy tehdas takana. Ja Janin drone nousee juuri ilmaan tästä Mitren kameran varressa. Ja meillä on tässä aika hyvin aikaa lopuun tietoajassa. Seuraavaksi sitten Vuokat. Juurikin näin. Mitäs kommenttia tästä Lahnaslammen miljööstä? Nyt tuli signaali ainakin hetkeksi. Tämä on totta kai, mutta tuommoinen pitää olla kiinnostavaa sisältä. Ei hieno paikka. Harmi, kun ei päästy tonne. Joo, ei päästy. Porha yritti parhaansa, mutta ei päästy. Tääkin on hieno muu. No niin, Nikke. Tasoristeykset oli mahtavia tässä matkan varrella. Oli mahtavia. Useitakin. Niin, kyllä. Ja muutenkin matkahan on ihan täydellinen. Eikä ajolankoja eikä muutakaan paskaa. Ei mitään, ja puupöllit. Ja... just näin. Kyllä. Katsokaa, tässä on puupöllit. Siinä on pöllit. Siellä on rajamerkki. Siellä on Valtion rataverkko ja Mondo Minerals. Siellä näkyy kaivoksen torni. Kopteriin. Mä testasin sitä just sen reissu, että lähteä se lentoon. Niin. Mutta mä en lennä tästä yhtään pidemmälle kuin vaan sen metrin, mitä siinä oli siinä. Niin, niin. Ja just perus. Joo, perus. Siinä on jotain siinä. Tää tulee ihan vielä sinne. No niin, Visa, kuule, nyt on kaikki Kainuun rataosat menty, että huhhuh. Ai että. Kyllä nyt kelpaa. Nyt kelpaa. Näin sitten pitkän kuvauspäivän päätteeksi ollaan päädytty tänne Vuokatin kolmioraiteen sivulle. Ja tää rata on tästä jatkunut aikoinaan Sotkamoon eteenpäin, mutta se on jo purettu. Käytin tuolla nysäraiteella vielä kääntymässä illalla ja sitten juna vietiinkin aseman eteen yöksi. Seuraavana päivänä sitten, eli perjantai 10.5. niin jatketaan kohti Varteusta. Ja tämä Varteuksen rata on sitten meidän reissun huipennus. Matkan varrella tietysti pysähdellään sitten erilaisilla asemilla ja seisakkeilla. Ja sitten paluumatkalla pysähdytään vielä muutamalla asemalla ja kuvauspysähdyksellä ja sitten illalla Ouluun. Niin, nyt on Vuokattiin saavuttu. Keisarijuna ensimmäinen päivä alkaa olla paketissa ja kamera on täynnä rataosavideota. Hemmeti hyvä. Ja ihana iltatunnelma, aurinko laskemassa. Nyt lähdetään Vuokatin hotelliin ja nautitaan sviitistä ja skumpasta. Ihan, se on jäänyt tohon. Siis about tohon. No niin, seuraavana hotelli. No niin, oikein hyvää matkapäivä kakkosta. Ollaan selvitty taas takaisin tuolta hotellilta tänne asemalle ja hieman on harmaampi ja pilvisempi päivä kuin edellispäivänä, mutta ei se haittaa menoa, sillä tänään on vuorossa Vartiuksen rata, jossa päästään myös ihan rajavyöhykkeelle asti. Luvassa on muun muassa myös Rajavartiolaitoksen kavereiden vierailu meidän keisarijunassa ja muuta mukavaa. Tosiaan nyt taas GoPro rullaa siellä ikkunassa ja ensimmäinen matkaosuus Vuokatista Kontiomäelle on alkanut. Ja näin saavuttiin Kontiomäen asemalle hieman harmaassa ja sateisessakin säässä.
mutta nyt alkaa meidän matkan hienoin osuus, eli Kontiomäki vartiusrata, jonka varrella sijaitsee sitten muun muassa Arolan ja Ypykkävaaran kuvauspysähdyspaikat. Tässä ensimmäinen kuvauspysähdys maanteen sillalla Arolan liikennepaikan eteläpäädyssä. Ja näin ollaan pysähdytty sitten Arolan asemalle, jonka liikenne on nykyisellään aika vähäistä. Venäjän liikenne on tosiaan loppunut sattuneesta syystä, ja Arolan raakapuulastaukset on aika satunnaisia ja harvinaisia. No niin, nyt ollaan Arolassa ja matka jatkuu kuvauspysähdyksen jälkeen juuri nyt kohti vartiusta, eli pääkohdetta tänään. Nyt jatketaan junalla kohti vartiuksen asemaa. Matkalla pysähdytään vielä Ypykkävaarassa. Ja sen jälkeen on vuorossa vierailu vartiuksen rajavyöhykkeellä, eli ihan kivenheiton päässä Venäjän rajasta. Tässä kohtaa meillä rullaskin kaksi GoPro-kameraa, sillä kaverilla oli myös tuossa oma video käynnissä. Nyt ollaan sitten Ypykkävaarassa. Täällä Ypykkävaara on raakapullastaus ja junakohtauspaikka. Aivan keskellä ei mitään tuolla Kuhmon korvessa. Liikennepaikan nimikyltti on onneksi vielä jäljellä. Näin, nyt eletään mielenkiintoisia hetkiä, kun rajavartiolaitoksen kaverit on hypänneet tuolta vartiuksen asemalta junan kyytiin. Ja seuraava steppi on sitten ajaa tuonne vartiuksen rajavyöhykkeelle, jossa käytiin tosiaan rajavyöhykkeen rajalla, eli vartiuksen liikennepaikan rajalla toisin sanottuna. Tuolla vartiuksen rajalla on siis vartiusrajan niminen liikennepaikka, joka on käsittääkseni pistemäinen liikennepaikka, eli se on vain yhden pisteen verran siinä radalla. Niin sinne vartiuksen liikennepaikan ja vartiusrajaliikennepaikan välimaastoon sitten päästään. No niin, eli toi maantie menee tuosta Venäjälle Luostamukseen ja täällä ollaan tosiaan rajalla. Tästä portti auki, niin saadaan kuvat. Venäjä näkyy siellä edessä. Ja näin rajavartiolaitoksen kaverit avasi meille ton rajavyöhykkeen portin, jotta saatiin sitten kuvat sinne Venäjän puolelle. Melkoinen lössi tässä vartiuksen rajalla ja ei ihmekään, onhan tää harvinainen juttu käydä omalla junalla ihan Venäjän rajan tuntumassa. Ja näin kuin huijauksessa tää pysähdys olikin sitten ohi ja nyt mennään vielä vartiuksen aseman kautta. Päästään paluumatkalle. Ja siinä on vartiuksen asemarakennus, aika harvinainen ihan Suomenkin mittakaavassa. Tuommoinen kolmion muotoinen asema. Tässä vähän läpikävelyä lättähatusta ja sitten mennään vielä hetkeksi ihmettelemään meininkiä tuonne vartiuksen ratapihalle. Ennen kuin meidän vähän sateinen ja harmaa paluumatka alkaa sitten vartiuksesta Ouluun. Ja iltapäivällä kun vartiuksessa ollaan, niin illalla vasta siinä 9 maissa ollaan perillä Oulussa. Toki täytyy muistaa, että meillä on junakohtauksia ja kuvauspysähdyksiä myös vielä koko paluumatka edessä. Ja toukokuuta vaikka eletään, niin aikamoiset lumikinokset on vielä vartiuksen asemalla, mutta ei ihmekään, ollaanhan me aika pohjoisessa täällä Kainuun korven keskellä. Joo, niin 1973 vartiuksesta terveen. No niin, anna palaa. Yes. Siinä otettiin vielä toinen korkkausvideo ja nyt oli yksi erikoisimmista kuvauspysähdyksistä. Pysähdyttiin meinaa tämmöisellä paikalla, missä vesistö näkyy ainoastaan dronella käsin. Joten haluttiin saada myöskin vartiuksen radalla juna ja vesistö samaan kuvaan. Ja
Näillä näkymin tämä ainakin onnistui ihan suunnitelmien mukaisesti. Tuossa näkyykin kyseinen vesistö. Näin, tässä sitten vielä kuvaus pysähdystien 944 sillalla Arolassa. Aika mukava meininki oli tuolla junassa. Oikein tunnelmallista oli, musiikki soi ja meidän henkilökunta jopa keitti meille kahvit ja paistoi makkarat, siis junassa oli grilli mukana ja oikein mahtava reissu saatiin aikaiseksi tästä harmaasta kelistä huolimatta. Oli mukava tuolla aika väljässä junassa katsella maisemia, seurailla videoita ja rataosavideon kuvaamista ja jauhaa sitten kavereiden kanssa kaikkea juttua ja näin se paluumatkakin meni kuin huijauksessa. Seuraavaksi tosiaan mennään Kontiomäen läpi ja sitten käydään vielä muutamat kuvauspysähdykset muun muassa Paltamossa ja Utajärvellä ja Muhoksessa. Ja näistä kaikista rataosista löytyy mun kanavalta myöskin rataosavideot. Muun muassa siis Vartiuksen rata ja Lahnaslammen ja Talvivaaran radat. Ja tässä ollaan sitten Kiehimäenjoen ratasillalla Paltamossa. Tää sijaitsee siis hieman Paltamon asemalta itäänpäin. Ja tässä on vierekkäin sekä maantiesilta että rautatiesilta. Pysäytettiin tuo juna tyylikkäästi tuohon sillan keskelle, niin saatiin mahtavat kuvat ja videot siitä. Sitten käytiinkin vielä Paltamon asemalla ja Vaalassa seuraavaksi. Tässä Paltamossa myöskin junakohtaus oli vuorossa. Näin, nyt ollaan Vaalan asemalla. Täällä pidettiin vielä ruokatauko. Yksi ainoista ravintoloista, mikä oli auki, löytyi Vaalasta pizzeria ihan aseman vierestä. Käytiin myös tutustumassa veturitallialueeseen tuolla Vaalan asemalla. Seuraavaksi oli sitten Utajärvi ja Muhos. Tässä pöpölän siellä suunnilla. Ja nämä olikin meidän viimeiset kuvauspysähdykset sitten tällä reissulla. Tässä tosiaan Utajärven asemalla, hienossa ilta-auringossa. Utajärven kyltti oli vaihdettu tuollaiseksi vapaa-ajan asema-kyltiksi. Ja tässä saavutaan sitten illan viimeiselle kuvauspysähdykselle ja kuvauspaikalle, eli Muhoksen asemalle. Aivan mahtava reissu oli takana, ja vaikka olikin pitkät päivät, niin oli aivan upea poppoa kasassa, ja oikein mukava oli viettää. No niin, Muhoksella ollaan, ja viimeinen pysähdys varsinaisesti tällä matkalla, että pian saavutaan Ouluun. Ja keisarijuna on ollut aivan mahtava tähän asti, ja varmaan tulee jatkumaan entistäkin mahtavampana vielä tulevina vuosina, että nyt jatketaan matkaa. No niin, ainut huono homma keisarijunassa on, että se loppuu joskus. Eli ollaan saavuttu Ouluun ja tästä sitten porukka hajaantuu, eli osa lähtee etelään yöjunalla ja osa jää tänne Ouluun bilettämään. Mutta oli kyllä mahtava reissu ja ensi vuonna jatketaan sitten viimeistään.
näin. Oikein mukava, kun seurasit tätä Keisarijunan reissuvideota. Ja tsekkaa myös mun kanavalta noi aiheeseen liittyvät ratansa videot, jos yhtään innostuisit niistä tämän videon myötä. Tervetuloa myöskin seuraavaan Keisarijunan ensi vuonna mukaan. Näillä näkymin ensi vuoden Keisarijuna suuntautuu tuonne Savon radalle. Tehdään oikein mahtava Savon radan kierros. Ja käydään sitten todennäköisesti myöskin Imatran koskella ja Lappeenrannassa Mustolan radalla, mutta palataan siihen. Tässä vielä Eskon kuulumiset palomatkalta yöjunasta. Mentiin tosiaan tuommoisella ihan EDM-makuvaunulla Oulusta sitten Tampereelle ja edelleen Turkuun. No niin, nyt on päätöksen aika. Tervetuloa tänne makuhyttiin. Ollaan menossa Oulusta Tampereelle. Saatiin justiin Keisarijuna päätökseen. Kaikki oli tyytyväisen mielin. Siellä mentiin Keisarijunalla Oulusta. Ekana käytiin Kajaanissa ja mentiin sieltä joka suuntaan. Ensinnäkin, tai esimerkiksi tuonne Talvivaaraan käytiin siellä katsomassa. Ei päästy ihan sinne itse kaivoksille asti, mutta kuitenkin aika lailla siihen näppäimille. Ja sieltä mentiin takaisin Kajaaniin, josta me lähdettiin sitten taas tuonne Vuokattiin nukkumaan. Oltiin siellä yö, vedettiin hyvät aamiaiset, siellä oli vissiin hyvät spaat, kaikki mahdollinen. Oli niin kuin mintissään, kaikki nautti olostaan ja oli muuten aika edullinen hotelli, jos mietitään niin, että on luksustyyppinen hillside. Mutta jos tuut sinne talven jälkeen, niin siellä kun muita on, ei se paljon maksa. Ja siitä lähdettiin sitten seuraavana päivänä Vuokatista sinne, mikäs se olikaan se asema? Kontiomäen kautta Vartiuksen radalle lähdettiin Vuokatista. Vartius. On vaikea sanoa muistaa, mutta siis kuitenkin Vartiuksen radalle mentiin Kontiomäen kautta. Vartiuksella siis nimenomaisesti siellä Venäjän rajalla käytiin katsomassa. Portit tavattiin meidän sieltä rajavartioston kautta. Päästiin tosi lähelle Venäjän rajaa, katsottiin, että minkälaiset systeemit siellä on meneillään. Ne puhuu siellä itse asiassa. Voi olla, että jotain konstaa on siitä, kun ne höpöttää siellä, kun aika moni video sitä voi tulla tähän tai on tullut aikaisemminkin. Mutta ne puhuu siitä, miten siellä on ollut aikaisemmin aika paljon pöhinää ja nykyään ei ole niin paljon. Ne lähti meidän kanssa lättähattuun, oli sinne jonkun aikaa hengailemassa, näytti rajan, lähtiin takaisin, tultiin takaisin Ouluun. Kaikki meni just niin kuin piti. Iso sautaatti Porhalle. Porhan herrasmiehet siellä palveli ja kuskas meitä joka puolelle. Ja täytti oikeastaan kaikki nytten Keisarijunan toiveet, mitä ikinä vaan voi olla näissä pysähdyksissä, kuvauspaikoissa ja vastaavaa. Ja sen lisäksi vielä tarjoili oikeasti niin kaikki mahdolliset. Niillä oli grilli mukana junassa. Ne grillas meni, ne kettikahvit, ne teki kaiken ja piti huolta siitä, että hommat pelaa niin kuin pitää. Ja kaiken kaikkiaan nyt summa summarum. Hommat meni loistavasti. Keisarijunalle 5/5.